Puolustaja Mikko Niemelä, runkosarjaa on ehditty tahkota nyt parisen viikkoa. Miltä oma peli on tuntunut näin alkukaudesta? No ihan hyvältä. Pareenipeleissä oli vähän hakemista niin kuin koko joukkueellakin, mutta että pikkuhiljaa paranemaan päin, ja niin se kokemuksia kun tulee enemmän ja enemmän, niin oppii taas muistaa miten taas pelataan jääkiekkoa, ja se on ihan mukava. Te olette tällä kaudella muodostaneet puolustajaparin tuon Atte Ohtamaan kanssa. Mitkä asiat ovat niitä teidän välisiä vahvuuksia tuolla kaukalossa? No varmaan molemmilla on kumminkin ne vahvuudet tuolla puolustuspäässä. Se on varmasti meille semmoinen juttu, mistä me pidetään kiinni, että yritetään joka pelissä, että ei tulisi maaleja ommiin, niin silloin varmaan helppo mahdollisuudet pärjätä paremmin joukkueen, kun me ei kauheena päästä maaleja. Nyt eletään kahden kotiottelun peliviikkoa ja ensimmäiseksi vastaan asettuu huomenna keskiviikkona Vaasan Sport. Sport on esittänyt vahvoja otteita kuluvalla kaudella ja 6 pelaamastaan ottelusta se on voittanut 4. Mitä muuta tiedetään vaasalaisten tämänhetkisestä kunnosta ja peli-ilmeestä? No joo, en ole kauheana heidän pelejään kattonut, mutta että kokenut porukka siellä on ja pelaavat tiivistä puolustuspeliä. Ja sitten tosiaan kokemus näkyy varmaan semmoisena suoritusvarmuutena tuolla hyökkäyspäässäkin ja muuta. Että siinä on kova hyvä vastus meille edessä ja innolla odotetaan huomista. 5 edellistä kautta Kärppiä edustanut puolustaja Sean Heska nähdään jälleen Raksilassa, mutta tällä kertaa Sportin paidassa. Sulla on monen vuoden kokemus Seanista pelikaverina, joukkuekaverina, mutta mitä odotat hänestä vastustajana? No se on Seanin oikein herrasmiespelaaja ja varmaan ilo seurata yleisönkin katsojienkin tuolla. Hän on taitava loistava yleispuolustaja ja varmasti tuolla hyökkäyspäässä on suurimmat vahvuudet, että näkee syöttölinjat hyvin ja on hyvä laukaus ja tekee paljon pisteitä, mutta sitten kaikkinensa semmoinen oikein todella varma pelaaja ja sitten kaikille lisäksi aivan huippujätkä ja niin tosiaan kauan kerettiin pelata yhdessä, niin on kyllä luotettava kaveri niin kentällä kuin se ulkopuolellakin.